Tarinankerronnassa ja käsikirjoituksessa konflikti on aivan äärimmäisen tärkeä, jotta se tarina syntyy. Normaali elämässä mehän pyritään automaattisesti, vaistomaisesti aina niin välttämään konfliktia. Me ei haluta olla sen kanssa tekemisissä. Mutta me ollaan kuitenkin kiinnostunut katsomaan ja seuraamaan, lukemaan tarinoita. Ne kaikki tarinat perustuu konfliktille. Käsikirjoituksen opettajakollegani Teppo Nuutisen kanssa kerran pohdimme, että draaman tekijäthän ovat vuosituhansia jo tutkineet ihmisten pelkoja ja heikkouksia ja niiden seurauksena syntyneitä ihmisten välisiä konflikteja. Amerikkalainen kirjallisuuden tutkija Jonathan Gottschall, hän on kirjoittanut erinomaisen kirjan tarinankerronnan tärkeydestä ihmiskunnalle. Tuon kirjan nimi on The Storytelling Animal. Yksi hänen perusoivalluksiaan on, että lajiamme voisi kutsua nimellä Homo ficticus, koska todellisuudessa me olemme täyttäneet päiviemme kulun monenlaisilla tarinallisilla elementeillä ja selvästi yritämme tarinankerronnan keinoin prosessoida arkipäivän konfliktejamme. Arkielämässämme pyrimme vaistomaisesti välttelemään noita konflikteja, emmekä missään nimessä ainakaan halua ensimmäiseksi julkisesti esitellä pelkojamme ja heikkouksiamme. Tunnetusti draamaa taas ei synny ilman konfliktia. Käsikirjoittamisen haasteet ovat synnyttäneet lukemattoman joukon oppaita, jossa draaman kirjoittajille tarjotaan työkaluja toimivan ja koukuttavan draaman synnyttämiseen. Vuoropuhelun lopputuloksena syntyi kysymys, voitaisiinko noita samoja draaman tekemisen työkaluja hyödyntää vastaavasti todellisen elämän konfliktitilanteiden käsittelyyn ja ratkomiseen. Teimme ideastamme ehdotuksen yhteishankkeesta Tampereen yliopiston johtamisen ja talouden tiedekuntaan, missä se otettiin innostuneesti vastaan. Että jos tämmöisen hankkeen pohjalta esimiehillä olisi tapa kahdestaan työntekijän kanssa niin käydä syvällisempää keskustelua. Ja sitten taas jälkeenpäin se, että mitä mahdollisesti me ollaan pystytty tuomaan, mikä olisi se muutos. Niin tavallaan, toi on hirveän palata. Value incongruenssi, eli tämmöinen enemmän ristiriita, niin on sitä, että tavallaan sulla on erilainen arvohierarkia esimerkiksi, ei välttämättä vain yksittäinen arvo, vaan miten sä asetat arvoja niin suhteessa just tähän sun organisaation tai sun tiimiin. Draamaterapia ja draaman keinoja on käytetty jo pitkään työhyvinvoinnin kehittämisessä. Katsomme tänään kuolleiden runoilijoiden seuraa. Se tarjoamamme tulokulma olisi henkilöhahmojen analysointi sellaisista elokuvista, joissa henkilöhahmo selvästi joutuu painimaan oman heikkoutensa kanssa, joutuen sen vuoksi konfliktiin, ja kun hän myöhemmin selviää tuosta konfliktista kasvamalla ulos heikkoudestaan. Listen, don't mind Cameron. He's born with his foot in his mouth. Well, welcome to Helton. Miksi he nyt tuleeko sinne kirjastoon, niin sehän on just vastakkain sitä meidän yhteenliittymisen perustarve. Tämmöisiä on käytetään, miten se näkyy draamassa. Että ei vaan lähdetä siirtämään, että mitä elokuva. Teimme ESR-hakemuksen, joka tosin tyrmättiin ensimmäisellä kerralla rahoittajien saatteella. Erikoinen ja omaperäinen erilainen hanke, josta virisi runsaasti keskustelua, mutta haluaisimme teidän laativan vielä tarkennuksia siihen, mitä oikein olette tekemässä. Teimme tarkennukset ja seuraavalla hakukierroksella nappasin. Niin jos päästäisiin siihen samaan, että ne rupeisivat arkielämässään rupeisivat näkemään eri tavalla tarinoita ja näitä, että ne rupeisivat peilaamaan sitä sen työhyvinvoinnin kannalta, että miten se siinä tarinassa olisi. Alamme suunnitella ensimmäisiä seminaareja, joissa esittelisimme tulevien tyhypäivien mallia sekä analyysiämme. Kaikki, joilla oli vähänkin tuttuja sopivan kokoisissa PK-yrityksessä, otti yhteyksiä HR- tai päällikkötason yhteyksiinsä. Yrityksen maksimikoko oli noin 200 henkilöä, mutta rahoittajan kanssa saimme sovittua poikkeuksista, joissa kokeneempi yritys toisi pienemmälle kokemustaan. Näistä elokuvista tosiaan voi tulla niitä oivalluksia, sitähän me ei voida taata eikä luvata, vaan se vaatii jotakin omakin prosessia, etten voi silleen sanoa, että näin tulee tapahtumaan, mutta katsotaanpas. Kenelle tämä elokuva on tuttu tämmöinen?
Ensimmäinen elokuvaesimerkkimme oli Päiväni murmelina, jossa työhönsä leipääntynyt sääennustaja jää jumiin kaikkein ikävimpänä pitämäänsä työpäivään, joutuen elämään saman päivän yhä uudelleen ja uudelleen, kunnes sitten huomaa, että ainoa keino selvitä tuosta tylsästä työpäivästä on tehdä siitä itselleen mieluisampi ja alkamalla vilpittömästi arvostamaan muita ihmisiä. Ensimmäisen seminaarin kokemuksesta otettiin opiksi ja jalostettiin seuraaviin. Muutaman sekunnin ensin itseksesi sitä, että mikä sinulle on tärkeää tällä hetkellä sinun työssäsi. Tässä varmaan aika monelle tuttuja käsitteitä, kuten työstressi, työuupumus, työtyytyväisyys, työn imu. Eli nämä on niitä asioita, mistä me puhutaan työhyvinvoinnista. Niin kun näette, että meidän päivän teemakin, tämmöinen työyhteisö arvojen temmellyskenttänä, niin tuonne niitä leffassa esiin tulleita arvoja ja niiden ristiriitoja on kohtuullisen helppo tuohon kuvioon sitten sijoitella. David Rocki on tutkinut neurotieteitä ja sehän tutkii silloin aivoja ja hermostorakenteita ja muita. Ja toi Rocki on tunnistanut sen ja niissä neurotieteissä on tunnistettu se, että aivot, kun nykyään puhutaan paljon aivoista ja aivojen vaikutuksesta. Niin katsotaan, oliko nyt joku vielä jostain muualta? Sitten oli, jos te haluatte käydä kaikkien arvot vaikka yhdellä kertaa. Voitte jäädä siihen teidän ryhmän paikalle vaikka vielä hetkeksi, jos mahdollista. Tietysti kun toinen kertoo itselleen tärkeistä asioista, niin silloinhan se on ihana katsoa ihmistä. Vastaanotto oli positiivinen ja yleisö innostui keskustelemaan näkemästään. Seuraavana olivatkin vuorossa sovitut tyhypäivät, jotka räätälöitiin kullekin osallistujayritykselle hiukan erilaisiksi. Kohdeyrityksinä oli myös itse työhyvinvointiin keskittyviä kouluttajia, kuin myös pienyrittäjiä Lempäälästä ja Kangasalasta sekä suurempaa hoiva-alan yritystä. Eteen tuli kuitenkin hanketta hankaloittava tekijä. Maailmanlaajuinen pandemia. Tätä ei ollut mukaan osannut odottaa. Niin kuin ennen kuin Haluaisi varmaan, sitä testailua, niin lähinnä niin kuin näitä käytännön järjestelyjä. Tämä aiheutti sen, että toimintaamme jouduttiin nopeasti suunnittelemaan uudelleen erilaiseksi, sellaiseksi, että se oli mahdollista toteuttaa myös etänä. Ja sitten muutamien tällaisten yhteisten aivomyrskyjen lopputuloksena tässä onnistuttiinkin kohtalaisen hyvin. Ohessa on hetkiä muutamista tyhytuokioista eri yrityksissä. Nekin tarvitsee jatkossa monenlaista. Niin. Mutta jos me katsotaan tuota elokuvan hahmoa, niin minkälainen tämä Gas on niin kuin luonteeltaan? Minkälainen henkilö hän on? Mitäs selkeästi mun mielestä hän on tuossa porukassa niin semmoinen pomohenkilö ja se täysin edesvastuuton hulttio suorastaan. Mä voin aloittaa meidän tässä matkan varrella muistintoon kysymyksessä. Mä kirjasin ne. Joo. Tuli useampiakin sitten, mutta sitä pidättäen nyt näissä kolmassa. Se mikä mä jo sanoinkin, että kaikki kaikessa mitä kertoo itselleen mitä on. Se on tosi tärkeää meidän työssä sitten, kun me noita ihmisiä tuetaan. Niin. Ja tuossa näkyy se, että aika niin kuin se valinta, mistä tuossa jossain alkuvaiheessa tässä samassa kalvossa puhuttiin ja yleensäkin elämässä, niin oikeastaan jos miettii noita päähenkilöitä, niin ne kaikki teki jossain vaiheessa sen valinnan jostain asiasta. Vielä tämä rohkea mies teki se ihan viimekin metreillä, mutta kaikki teki valintaa. Ja sitten sen takia se tavoite saavutettiin ja joku tarve saavutettiin. Enemmänkin pitäisi harrastaa sitä semmoista avointa keskustelua. Kyllä. Ja eikä liikaa tuijottaa sitä omaa napansa, että tässä kuitenkin ollaan tämmöisessä työssä, missä niin tiimityötä tehdään. Jokainen tyhypäivä myös purettiin ja analysoitiin työryhmämme toimesta, mikä toimi aika hyvin. Ja ajattelin vielä toi Vertexiin ja PRIT:hen kysyä sieltä haastateltavia, niin siitä saa siitä vaikuttavuudesta sitten semmoisen oman siivun. Aina mietittiin, mikä ei toiminut, mitä voitaisiin tuoda lisää, ja yleisön palautteita mietittiin tosi tarkasti seuraavia tyhypäiviä varten.
Pandemiatilanteen vaikeutuminen aiheutti sen, että yritysten kanssa sovitun toisen tyhjypäivän järjestäminen kunkin osallistujatahon kohdalla olisi osoittautunut liian työlääksi. Tuo toinen tyhjypäivä päätettiin korvata yhteisellä etäseminaarilla, joka striimattiin verkkoon. Tervetuloa tähän Draama-hankkeen yritykselle yhteiseen työhyvinvointipäivään. Mutta että Nokialla joku antaisi jotain ilmaiseksi, oli silloin täysin mahdoton ajatus. Seminaarin puhujina olivat Juha Lakkala, joka kertoi omista kokemuksistaan Nokian matkapuhelinteollisuudessa, sekä johtamisesta että alaisena olemisesta. Oli esimies. Ja siinä vaiheessa, kun oli kaikki mennyt huonosti sen eka äänikeitsin jälkeen, niin koko johtoryhmä oli vaihtunut. Paula Rossi taas halusti konflikteista työyhteisössä. Ja saamaan sieltä tavallaan esiin se potentiaali, mikä siinä kehittymisessä voisi olla ja ihmisten erilaisuudessa voisi olla. Tietysti niillä ihmisen aivoilla on suuri taipumus kertoa tarinoita ja tämä on nähtävissä monissa esimerkiksi neurologisissa potilaissa. Ja aivotutkija Kaisa Hartikainen piti intensiivisen luennon peloista ja konflikteista aivojen näkökulmasta. Kuinka aivojen automatiikka reagoi uhkiin, pelkoihin ja ärsykkeisiin. Seminaarin jälkeen Pauliina Tiuraniemi kävi hankkeeseen osallistuneet yritykset läpi ja teki kyselyn tyhjypäivien ja elokuvien henkilöiden draamallisten kaarien analysointiprosesseista. Olinkin tehnyt noihin yrityksiin, että nyt oli 11 vai 12 haastateltua. Ohessa on muutamia osallistujien kokemuksia. Jos minä olen sen keskustelun fasilitaattori, niin kyllähän se asettaa niin kuin aikamoiset ammatilliset vaatimukset, että sä pystyt nyppimään ne jutut sitten käyntiin, koska ei ole ollenkaan sanottua, että tässä on nyt 10 henkeä työyhteisö. Miksi niin? Onko siinä valmiutta keskustella siitä? Sotaelokuva on siitä hyvä, että se aiheuttaa lähtökohtaisesti niin kuin monelle niin kuin monenlaisia jo niin kuin etukäteen niin kuin tunteita, mutta se, että miten ihmiset käsittelee ne tunteet siellä sisällä, mitä Perttikin tässä sanoi, niin sen keskustelun vetäjän tässä sinun rooli on tosi oleellinen. Tämä kohtaus jäi mieleen, että siinä tukiverkko sai miehen palaan takaisin ryhmään ja sitten sai niin kuin sitä kautta se ryhmä onnistui niin kuin toimimaan yhtenäisesti siinä. Todella mielenkiintoista, että sä saisit valita siihen sun omaan työyhteisöön. Niin, että jos olisi joku tietty konflikti olemassa siellä. Mulla ei ollut mitään käryä että mihin olen alun perin niin kuin tulossa. Ja tuossa tein päivityksen ennen tilaisuuden alkua, että nyt on paljon kysymyksiä, mutta toivottavasti puolilta päivin jonkin verran vastauksiakin, ja näin kävi. Menetelmä. Itse kiinnostuin tässä silloin viime vuonna siellä koulutuksessa, kun käytiin sitä narratiivista osiota terapiassa, niin missä oli sitten elokuvat ja musiikit ja kaikki tämmöiset mukana, niin mä olin heti, että elokuvaan juttuja. Tästä on mun mielestä kaikkein eniten hyötyä silloin, kun koko työyhteisö katsoo ja osallistuu tämmöiseen niin kuin yhdellä kertaa. Eli se, että sä tutustut siihen työkaveriisi, voi olla pitkiäkin työkaveruuksia, työsuhteita, ja siltikin voi tämmöinen tilanne yllättää, että sä ajattelet asiasta noin. Loppujen lopuksi voi todeta, että tarinankerronnan mekanismeja, lainalaisuuksia ja työkaluja voi todellakin hyödyntää ihan elävässä elämässä.